Nyt tämä pitää kuvata. Ihan. Ei siinä sitä rääkkää. Kato nyt on ihan hirveä. Minä en auta sinun ketjujen laitosta. Minä osaan. Katsotaanpas. Ehkä osaan. Katsotaan. Ne lähti molemmista. No ihan sama tässä vaan. Mä molemmista. En mä niitä osaa. No pitääks minun? Laita vaan. Pitää katsoa, että ne. Mä tästä eestä sitten yhtään. Vähän tolleen sitten. Ei. Vähän huono, kun on toi ketjusuoja tässä. No. Ei, älä! Mulla ei oikein voi lähteä ketjut, kun on näin kireä. No mulla ei voi. Ei niin. Ei voi. Siinä on oikein nopeusrajoitus, että nyt on ne ketjut. Noniin. Jos mä sen jopon tänään saan. Noniin, hirveet peijasit oli tästä sen Marina-pyörän kanssa. Ei kun mun oma pyörä. Mari, Mulina. Jätätkö sitten Marinalle Joo. tämän pyörän? Marinasta sitten pyörä. Joku se on löydetty. Tää kuulemma jättää tohon Marinalle, että se vielä saa sen jokon. Ei jumaa. Jätän sen jälkeen. Että mä vien sen sinne laiturille. Ei. Ei jumaa. Miten toi mun ekorengas ottaa tohon kiinni? Katsotaan. Ihastellaanpa ihan. Kattokaa. Jotain se siinä. On komia, mutta tänään romuttamalle. Tänään romuttavalle toikin. Sitä keulaa en kyllä enää. Mä teen hypyn. Ei. Mä en halua koita oppia keuliin jokolla, vaan mä voisin oppia vetää manuaalia silleen siitä sinne taraan. Siinä mentiin moottoripyörällä ohi. Laitetaan loppu taraan. Tähän se sitten palautetaan toikin pyörä. Niin tuohon kylttipyörään pitää palauttaa hänet. Ui! Tää paikkaan. Meni molemmat. Jos mä nyt saan. Ui! Toi Vernen pyörä kyllä ihan pro. Joo. Kuvaa kauan. Ehkä. Mäkien alta löytyy selää. Saman kokoinen kuin se pieni, mikä mulla on. Mm.